tässä jaksossa. Oulun pohjoispuolelle tuli puukotustehtävä. Ilmoituksen tietojen mukaan tämä tekijä olisi poistunut. No mä taitan vähän jees ja... Hei! Hei! Sinä siinä! Mulla on työtehtävä, minkä puitteissa mun pitää toimia ja that's it. Kouvolan partion vuoro alkaa vakavalta kuulostavalla onnettomuudella. Hirvieläin onnettomuus. Tuommoinen maasturi, missä on peräkärri perässä, niin hirvi lentänyt katon yli. Me otetaan toi 150 tehtävä ja lähdetään matkalla sinne. Ja 150 varmaan kuulee tän. Matkalla paikalle niin saatiin tieto, että siellä on autossa ollut kaksi matkustajaa ja molemmat on loukkaantunut ja hirvi lentänyt ojaan. Eläin on tien sivussa loukkaantunut, ei pysty liikkumaan. Joku autossa ollut valittaa muuta kipua tai muita oireita. Kyseessä oli isokokoinen hirvi ja tällä tiellä on satasen nopeusrajoitus, niin liike-energiat on ollut niin kovat, niin sairaankuljetuskin oli sitten tälle tehtävälle hälytetty. Aika hyvin on osunut. Oi vitsi sentään. Kuitti. Tuli tämmönen ryöstötehtävä, eikä jonkun kananmuna olisi ryöstetty kanalasta ja huppupäinen henkilö. Katsotaan näkyykö tästä ketään. Ei näy, ei näy, ei näy. Mihin päin se lähti? Tonne päin. Ai tänne. Mulla on näköhavainto. Näköhavainto tuolla. Varo! Pysähdy! Oulussa Sauli ja Kalle on hälytetty selvittämään ex-pariskunnan riitaa, jossa sijaiskärsijänä on ihmisen paras kaveri. Hätäkeskukseen tuli ilmoitus. Tuommoinen humalainen pariskunta riitelee tuossa Laitakaupungin alueella. Ex-mies on yrittänyt viedä hänen koiran. Ohikulukijan puhelimesta soittanut hätäkeskukseen, kun tämä mies olisi saanut vietyä tämän naisen puhelimen. Mies on poistunut kävellen paikalta, katsotaan, jos se siitä tavataan. Me tuosta meidän karttajärjestelmästä katseltiin semmoista sopivaa ja lyhyttä kävelyreittiä miehen asunnolle ja lähdettiin sitä sitten haravoimaan. Tullut tuosta, jos ei ole jo kerennyt mennä tästä tuonne kaketsun puolelle. No kyllä se isännän tuntuverikki. Musta nahkatakki ja pipo. No, tuolla on nahkatakki. Joo, kuitat. Kiinnitin heti hänen pukeutumisen huomiota. Se oli erikoisesti pukeutunut tuommoiselle kelille, eli hän oli kaksi villapipoa päällekkäin. Muutenkin oli niin erikoinen tämä ulkoinen olemus. Mikäs teillä on ollut ongelma? Ei mikään kummempi. Joo, se tyttöystävä soitti hätäkeskukseen, että teillä jotakin riittää. Kerropas, oletko vienyt hänen puhelimeen? Olen. No, anna. Miksi me sillä lailla tehtiin? Miksi se on KRP-määräys? KRP-määräys? Jaha. On tuolta, sinä oot? Niin, joo, kyllä, kyllä. Mistä teillä oli riittää? Onko... Siitä koirasta. Onko ollut niin. Käsiksi käymistä? Sekä se kävi minun käsiksi. Niinkö? Niin, kävi minun käsiksi. Kävikö sinä hänet? En käynyt. Et ollenkaan? En ollenkaan. Joo, joo. Meillä ei ollut havaintoja minkäänlaista vammoista, mitkä olisi tukenut tämän miehen tarinaa. Ruvetaan selvittelemään, että onko tässä tapahtunut semmoisia rikoksia, että tarviiko tehdä kiinniottoja tai muita toimenpiteitä. Otettiin kiinni tämä mies ja lähdettiin sitten sinne tapahtumapaikalle selvittelemään tätä asiaa, että saadaan sitten kuultua molempia osapuolia. Aika sekavaa oli tämä miehen kerronta muutenkin. Esittäytyy vähän niin kuin meidän kollegana, mutta minä en ole ainakaan tätä ennen tavannut. Se on nykyään haaste, kun nämä meidän asemat niin levällään. Niin. Ei voida vielä täysin poissulkea. Ajettiin siihen naisen asunnon luokse ja tämä nainen tuli meitä vastaan siihen asunnon ulkopuolelle. Terve. Mitäs tässä on sattunut? Ei ole nähty varmaan 2 kuukautta, nyt kun mä tulin koiran kanssa lenkiltä ja korvustosta, niin tuli puheessa vastaan. Joo. Se yritti varastaa sitä koiraa, aina kohtaa itselle. Se on semmoista remmistä ja... No, mä saisin sitten sen remmin otettua takaisin, mutta sitten sai mitään sitä muuta puhelinta. Joo. Ja sitten se lähti niinku karkuun. Mutta ei oo mitään semmoista käsiksi käymistä tai?
ei se käynyt käsiksi, että siinä on oikeastaan pelkästään sellaista riuhtamista, kun se riittää. Lisäksi tämä nainen kertoo, että aikaisemmin tässä suhteessa on ollut väkivaltaisuutta ja näiden väkivaltaisten asioiden takia tämä nainen on sitten myös hakenut lähestymiskieltoa tälle miehelle. No, me se levitellään ja ei muuta kuin rauhallista iltaa teille. No niin, moi moi. Tämä mies otettiin sitten poliisilain perusteella meille säilöön uusien rikosten ja häiriöiden estämiseksi. Ja tämä puhelimen sieppaus oli sillä lailla asianomistajan rikos, että tämä nainen sai sitten sen ratkaista sitten, että tekeekö rikosilmoitusta vaikka ei. Huomenna pääsee kyllä kotiin, mutta toivotaan, että tämä lähestymiskieltoasia nousee jaloilleen pikimmiten, niin se varmasti ehkäisee sitten jatkossa tämän tyyppisten ongelmien syntymistä. Tiina ja Petri saapuvat hirvikolari paikalle. Mä otan nämä tiedot ja sä hoidat elukan. Selvä. Ikään kuin lekon kattoo, missä se näin on. Moro! Montas henkeä oli? Kaksi. Joo, onko ne tuolla? Toinen on meidän kyydissä ja toinen on tuolla. Ja kuljettaja on kumpi? Kuljettaja on tuolla meidän kyydissä. Selvä. No morjesta. Sä olit auton kuljettaja. Hän kertoi, että hänellä ei mitään niin ulkoisia vammoja ole, mutta kuitenkin kun tämmöinen raju törmäys on, niin sen takia hänen vammojaan tarkastellaan. Matkustaja, joka oli ollut siinä kyydissä, oli sitten loukkaantunut vähän enemmän, että hän oli vähän sekavan oloinen ja sen vuoksi hänet sitten lähdettiin kuljettamaan sairaalaan. Miten se kuski? Hän kanssa lähtee Kotkaan. Kotkaan? Joo. Mie pysäytän sulle liikenteen. Mies kertoi, että oli noin 90 nopeutta tullut ja hirvi oli noussut sitten kulkusuunnasta vasemmalta ojasta ja tullut tielle ja hän oli yrittänyt jarruttaa ja ei kuitenkaan tarpeeksi ja hirvi oli törmännyt sitten siihen keulaan. Tämä hirvi oli niin kuin päällisin puolin ehjä sillä tavalla, että siinä ei tullut suolet eikä mitään verenvuotoa ulospäin, mutta että toinen takaraaja oli ihan selkeästi niin kuin monena kappaleena, että tosiaan eläin on vielä hengissä ja pitää päiviltään se päästää. Kävin sitten hakemaan tuosta meidän autosta tukiaseen. Ja ei se nyt siinä. On se jäätävän kokoinen eläin, ei siitä pääse mihinkään. Mutta on tämä kyllä, tämä on tappava ase liikenteessä. Äärimmäisen harvoin tarvii ampumasetta käyttää. Ollaan pystytty muuten hoitaa niitä tehtäviä. Että tietenkin sen eläimen kärsimykset pitää lopettaa ja mulla on työtehtävä, minkä puitteissa mun pitää toimia ja that's it. Soitimme paikalliselle SRPA-yhdyshenkilölle, joka hälyttää sitten paikalle paikallisen metsästysseuran hakemaan sen hirveen sieltä pois. Mutta työ proudaatte sen nyt sitten pois ja työ viette vönneen majalle. Pelastus hoitaa liikenteenohjaus ja odottaa sen hinausauton, niin me voidaan lähteä. No niin. Mut hei, kiitos teille. Kiitos teille. Joo. Hyvä. Moikka. Hirvi oli todella isokokoinen ja osumakohta oli juuri siinä tuulilasilla, että oli aika paljon tuuria, että ei tullut suurempia vahinkoja. Mikä tässä on mukava ajelles, kuule? Perjantai-iltaan, syyskuun alkuilta ja sitten tulee pommilasi. Helvetimmoinen hirvi. Jäätävän kokoinen eläin. Pitää keskittyä siihen ajamiseen ja ottaa vakavissaan ne hirvivaroitusmerkit, kun nämä eläimet on semmoisia luupäitä, että ne kulkee yleensä niitä samoja reittejä myöten. Pysähdy! Pysy siinä! Pysy siinä! Pysy siinä! Mihin se meni? Itse housutkin ihan märät. No just. Katos! Nyt se katos. Ja täällähän on se kananmuna. Ja ihan ehjä, mä vien sen takaisin.
että ne on oikeaan paikkaan. Nyt on kanalassa. Noin. Pakkomassa kanalassa. Ei hätää. Muna on paikalla. Ja ehjäkin vielä. Tai taas joutuu vähän juosta. Oulussa partio saa kiireellisen hälytyksen läheiselle kauppakeskukselle. Näkee, minkälainen tehtävä tämä on. Ollaan menossa johonkin tappelukeikalle. Hätäkeskus välitti meille tämmöisen kiireellisen pahoinpitelytehtävän, missä kaksi tekijää on poistunut sitä paikalta. Saatiin tekijöistä tuntomerkit ja poistumissuunta. Joo, 1-2-6 on kohteessa. Meillä on tekijöistä näköhavainto tässä. Tosiaan se vasemmat on hyvä oikein. Pysähy pääsi. Mistä olette tulos? Onko sulla taskussa käsissä mitään tavaraa? Ei oo mitään astaloita. Joo. Tuuppa sä ja tuonne kyytin. Säkö oot saanut vähän osumma? Joo. Onko se tullut nyrkistä vai mistä sanot? Totumaan, joo. Kyllähän tämä kokeneen poliisin silmiin heti vaikutti semmoiselta hätävalheelta, että ei minulla ollut missään vaiheessa epäselvyyttä, etteikö tämä ole siitä paikalta poistunut. No mitä sinä teit sitten? No pahoinpitelystähän me teitä epäillään. Meitä. Mm. Tuu tänne kyytiin sinäkin, niin mennään käymään näin tapahtumapaikalla. Mikäs se sinun nimi oli? Olemme viitin virkatehtävää. Ei, vaan virkatehtävää hoidetaan. Tällainen uhmakas käytös poliisia kohtaan, niin sehän on kuitenkin aika tyypillistä tämmöisen pahoinpitelyn jälkeen, missä kierrokset on käynyt korkealla. Joo. Oli saanut itsekin vähän osumaan. Niin näytti saanne. Paita repsutti ja vähän otasen ja kylpäsen, mutta... Tuolla tapahtumapaikalla olikin yllättävän raju tilanne. Uhri makasi maassa ja aika lammikko oli tämmöstä maksuttunutta verta hänen pääalapuolelle. Otetaanpa sille paine sille siihen ottaa. Onko se tuo tuosta? Ainakin tuossa ottaessa näkyy tuonne reikä. Tuntuuko liian kireelle? Ei. Tuntuuko löysälle? Nyt pysyttelet vaan herreillä. Älä piä silmiä kiinni. Sairaankuljetus on ihan just tässä. Tämmönen voimakkaan iskun päähän saanut uhri helposti vaipuu siinä tajuttomaksi, niin pyrittiin häntä pitämään sitten virkeänä sen sairaankuljetuksen saapumukseen asti. Otassa on ainakin yksi vekki. Todistajan mukaan jonkun aikaa ollut tajuttomana sillä ensi ala. Yksi. Meille ei tuossa vielä selvinnyt, että miten tässä sitten uhrille kävi, että tuliko siinä kalloon murtumaan, mutta se iskun ääni oli ollut sivullistenkin mielestä tosi huolestuttava. Niin siinä on aina se vakava loukkaantumisen vaara, jopa kuoleman vaara. Oliko tässä mäkin jotain? Nähtiin, että tässä oli ensin kaksi isäntää painia ja siinä oli kolmas matkassa. Ja... miehet oli ylhäällä ja sen jälkeen sitten niistä kahdesta toisesta iski tätä suoraan nyrkillä naama ja tämä iski sitten pään tuohon asfalttiin. Joo. Pystykö näistä lyötistä sanoa, kumpi oli se sitten se? No, jolla ei ollut ihan nahkakaljupää. Joo, niin. Ainakin kaksi eri todistajaa kertoi tästä tapahtumista hyvin yhteneväisesti. Meillä on se toinen tekijä tuolla. Niin joo. Tämä tehtävä päättyi sillä lailla, että me kirjattiin tästä asiasta rikosilmoitus pahoinpitelystä. Ja nämä molemmat epäilyt vietiin sitten kiinnitettuna poliisivankilaan. Ja tähän kuljetukseen saatiin sitten apu toiselta partiolta. Olipa hyvä, että satuttiin jolleen tuossa lähellä. Ihan niin kuin voi sanoa, että minuuteista kiinni, niin ei ne olisi enää tuossa pyörinyt. Ne olisi saanut joltakin kaverilta kyyn tai taksin tai... Kouvolan partio on hälytetty selvittämään rajun kuuloista perheriitaa. Asunnossa on paikalla myös lapsia. Joo, eli perheen isä heittänyt ilmoittajaa, eli tätä äitiä pitkin seiniä, hakannut ilmoittajan päätä lattiaan lapsikohteessa nukkumassa. Isä on humalassa, ilmoittaja myös. Paikalle oli hälytetty sitten sairaankuljetuskin, kun tällaista väkivaltaa on tapahtunut. Eli tämä. Päästiin
tapahtumaosoitteeseen, niin tavattiinkin tämä tekijä tästä pihamaalta ja otettiin hänet siitä puhutukseen ja Tiina meni sitten sinne asuntoon selvittämään tilannetta sieltä. Keittiöstä minä sitten tapasin tämän humalassa olevan itkevän naisen. Tämä nainen kertoo, että he on ottanut alkoholia siinä illan aikana ja sitten jossain vaiheessa on alettu sitten parisuhdetta kesimään siinä ja mies on kuristanut häntä tai painanut käsivarrella niin kaulasta, että nainen ei ole kunnolla pystynyt hengittämään. Ja kyllähän sen näköinen oli, että on pyöritelty. No, tämä epäilty kertoi minulle sitten, että heille oli tullut riitaa. Hänen mukaansa hän oli vaan rauhoitellut tätä naista, kun hän oli, tämä nainen oli tullut sitten hänen päälleensä ja siitä hänelle tullut jotain vammaa. Ei ulkoisia vammoja ainakaan kasvoissa näkynyt ja uhrilla oli sen verran vammoja, että epäilty laitettiin sitten paikalle tulleen toisen partion kyytiin ja he kuljettivat hänet sitten tuonne meidän tiloihin ja sitten selvitellään, että mitä siellä oikeasti on tapahtunut. Siinä kun sairaankuljetus pääsi kohteeseen ja minä tiesin, että tämä nainen on heidän hoteissa, niin minä sanoin, että minä otan tästä kohdasta irti ja lähden tuohon yläkertaan katsomaan sitä lasta. Mun vastas oli pieni lapsi, jolla on peitto vedetty tuohon leukaan ja silmät on semmoiset teevadin kokoiset. Tämä pikkukaveri sitten kertoo, että he oli herännyt niihin tappelun ääniin ja huolestunut niistä äänistä siinä määrin, että oli niin kuin miettinyt, että hänen pitää varmaan soittaa nyt poliisille, että nyt käy huonosti. Mutta hän ei ollut uskaltanut sit soittaa 112, koska hän pelkäsi, että tämä mieshenkilö tekisi hänelle jotain. Kerroin, että aion soittaa sosiaali- ja kriisipäivystykseen, että saadaan tänne sellaisia työntekijöitä, jotka pystyy sitten tämän lapsen saattelemaan sinne yöpaikkaan. Saatiin se lapsi sitten siitä turvallisesti matkaan. Katsottiin, että ovet menee lukkoon ja tilanne on sillä tavalla stabiili ja hallinnassa. Ja asiastaan kirjataan rikosilmoitus ja lastensuojeluilmoitus. Minun sydän pakahtuu näiden lasten kanssa. Me voi käsittää niitä aikuisia. Kun tämäkin pariskunta sanoi, että joo, se lapsi nukkuu hamaan. Se herää niihin tappelun ääniin, mikä sen hätä ja huoli on siellä. Katkon jälkeen. Oulun pohjoispuolelle tuli puukotustehtävä. Ilmoituksen tietojen mukaan tämä tekijä olisi poistunut. Nuori mies, joka on huumemaailmassa hyvin syvällä ja on ollut hallussa tämmöinen laiton ase. Oulun yössä on tapahtunut puukotus julkisella paikalla. Oulun pohjoispuolelle tuli puukotustehtävä. Sinä ilmoittaja soittaa, että hän taas yllättää joku ohikulkija tuikannut puukolla. Ilmoituksen tietojen mukaan tämä puukotus olisi mahdollisesti tapahtunut jossakin kevyen liikenteen väylällä ja tekijä olisi poistunut. Tuolla on se uhritus sairaankuljetuksessa. Tuolla tapahtumapaikalla uhri oli ambulanssissa saamassa hoitoa ja he sieltä hyvin nopeasti sitten kertoi, että olkapäissä on syvää puukon aiheuttama vamma. Tästäkö te tästä tapasitte? Niin. Joo. Ei se lähtenä yhteen. Joo. Ensimmäinen partio, joka sinne paikalle oli tullut, niin heillä oli semmoinen näköhavainto tästä läheiseltä pyörätieltä, että siinä olisi tämmöinen nainen seissyt niin kuin sisävaatteissa. Ja tämä tieto tuli sitten minunkin korviin ja minä lähdin sitten sitä pyörätietä koiralla tarkistamaan. Tätä väliä katoa vielä esine etsintinä tässä tekopaikan ja tämän pyörätien ympäristö. Koira ei reagoinut sillä minkäänlaisiin hajuihin. Tämä sitten antoi meille vähän viitteitä siitä, että nyt ei välttämättä kaikki tiedot, mitä poliisille on kerrottu, ne pie paikkansa. Oho, olipa moinen juoksukilpailu tuossa äsken. Joo, käydäpä vähän sen silittelemässä tirppusta. Jaha! Mitä? Yeah.
mitään ihmettä. Joo, se silittely loppui lyhyeen. Se silittely loppui kyllä niin lyhyeen. Mä en jaksa kuunnella tota. Tulee varmaan lisää soittoja kohta. Oulussa partio on uhrin vähäsanaisuudesta huolimatta päässyt tekijän jäljelle. Jos. Etsi. Tältä tuli niin kuin jälkiä tuosta nurmialueen. Kohdalta nousi tähän pihalle. Tämä uhri kuitenkin siinä sairaankuljetuksen kyyvissä kertoi meille, että hän on illan aikana riiellyt tyttöystävä kanssa asunnollaan. Meillä sitten heräsi epäilys, että tämä puukotus on mahdollisesti tapahtunut täällä hänen asunnossaan. Kallelle, niin minä en ole kuullut kuin äänen, mutta ehkä toinen tai kolmas kerros. Sauli ilmoitti sieltä, että hän on havainnut tämän kerrostalon eräällä parvekkeella naishenkilö, joka aggressiivisesti sieltä huutaa ja käyttää tämän uhrin nimeä. Ja sille ei ole vielä havaintoa poliisista, tai ainakaan minusta. Joo, pääsittekö te sisälle? Tai huikatkaa, jos sieltä löytyy jotakin. Me oltiin sitten suorittamassa esineetsintää Jussin kanssa siellä ulkona, jolloin samaan aikaan sitten tämä toinen partio suoritti kotietsinnän tänne pariskunnan asuntoon. Ja se nousi tuosta nurmelta, se minun mielestä sen jälkeenkin hienosti etti. Hyvä. Hetken kuluttua meille tulikin sieltä asunnosta tieto, että partio oli taltioinut sieltä asunnosta epäilyn tekovälineen puukon piilotettuna asunnon makuuhuoneeseen, ja tämä asunnossa ollut nainen otettiin kiinni törkeän pahoinpitelyyn epäiltynä. Häkee 126 voi irrota tästä ja mennään siihen. No niin, hyvä, että löytyy. Jes, moro. Mitkä voi olla syytä, miksi poliisille valehdella, niin voihan siinä olla häpeä tämmöisestä parisuhdeväkivallasta, varsinkin jos uhri on mies. Ja voihan siinä olla tämmöinenkin syy, että sitä parisuhteen korttitaloa yritetään vielä pitää kasassa niin kuin suojelemalla tekijää, että ilmoituskynnys on varmasti korkea. Mutta mä luulen, että suunta on siinä mielessä menossa niin kuin toiseen suuntaan, että enää ei miehetkään tämmöisessä väkivaltaisessa parisuhteessa ota sillä lailla niin kuin oikeutta omiin käsiin ja kostaa, vaan ne osaa hakea apua viranomaisilta ja niin poispäin. Hätäkeskukseen on tullut ilmoitus aggressiivisesti käyttäytyvästä nuorukaisesta, jolla on vaarallisia aikeita. Voittaa huumepäissään lähteä ajamaan skootterilla, tullut käsirysyäkin. Henki ja terveyttä on vaarassa siellä vahingoittaa, niin sinne mennään kiireellä. Tässä ei ole nyt tullut tämän pojan nimestä sen suurempaa tarkkuutta, mutta voisi kyseessä olla tämmöinen eräs nuori mies, joka on huumemaailmassa hyvin, hyvin syvällä ja on ollut hallussa tämmöinen laiton ase. Matkalla sitten sinne niin hätäkeskukseen tuli vielä lisätietoina, että naapurikin on nähnyt, että siellä painitaan paikan päällä ja yritetään estää tätä ajolähtöä. Voidaanhan pitää Petri Pintos siellä nyt. En uskalla vielä irrottaa vyötä, että me ottais tuulilasista. No niin, se on siinä. Tämä? Se on siinä. Lopeta! Oulun yössä on tapahtunut pahoinpitely, jonka tekijät ovat poistuneet paikalta. Hätäkeskukseen tuli ilmoitus. Kaksi miestä on pahoinpitellyt kolmannen miehen ja kysyä mitään tuntuveri. Noin 20-vuotias ja noin 50-vuotias. Vanhemmalla miehellä on nahkatakki ja nuoremmalla miehellä harmaa huppari. Tulimme tuohon paikalle ensimmäisenä partiona, niin siinä oli sivullisia ja sitten tämä uhri. Poistuko ne tuohon suuntaan? Tähän paikalle tuli myös toinen partio, jotka jäi sitten antaa ensiapua tälle uhrille ja me päätettiin sitten lähteä tavoittelemaan näitä tekijöitä. Tuolla. Mennäänkö tuolla? Onko sinä nainen ja mies? On, kysytäpä niitä, kun ei nähdä. Terve!
Oletteko nähnyt tässä kävelevän kahta mieshenkilöä? Ei ne tähän suuntaan kyllä päin. Ette, joo, no mepä katsellaan tässä, niin kiitoksia. Täällä oli jalankulkijoita, jotka oli kuullut sen tappelun, mutta ei ole tänne asti tullut ne tekijät. Koska nämä tekijät on poistunut tästä jalkaisin, niin pyritään me sitten koiran avulla mahdollisesti jäljittää, että mihin suuntaan nämä tekijät olisi poistunut. Kuten maahan. Maahan. Oliko siitä mitään muuta tuntomerkkiä? Vanahemmalla sortsit tilassa. Joo, me katsellaan tämän puisto tästä. Kyllä tässä niin jälkeen mennään. Tultiin sitten semmoiselle kerrostalon alueelle, missä Jussi kyllä veti hyvin määrätietoisesti suoraan sinne alarappuun. Hyvin vahva tunne tuli itselle, että tekijät on sinne rappuun menneet. Kouvolassa sivullinen estää päihtynyttä nuorta lähtemästä skootterilla liikenteeseen. Tiina ja Pete ovat saapuneet rauhoittamaan painiksi äitynyttä tilannetta. Onko sulla vammoja? Kyllä iskuutunut, mutta ei mitään, ei tunnu missään. Joo. Nämä henkilöt oli jo toisistaan irti, mutta selvästi hengästyneenä, että jonkunlaista painia heillä siinä oli ollut. Mikä tilanne on ollut? No, minä yritin lähteä ajaa mun omalla skootterilla, niin se kävi mun kimppuun. Kun se väitti, että mä olin muka päihtynyt. Oot se päihtynyt? No, en. Tämä nuori mies kävi kovasti kierroksilla ja oli niin kuin silmin nähden havaittavissa, että hän ei ollut selvinpäin, vaan jonkun päihteen vaikutuksen alasena. Se kävi mun kimppuun, vittu leipo turpaa ja heitti maahan. Ja ei hänessä kyllä mitään semmoisia vammoja ollut havaittavissa. No, onko sulla taas mitä tavaraa? Anna tähän näin. Avaappa vaikka se takki ihan kokonaan, niin vilastaa, että jotain sieltä taskuiskii vielä vähän rapisee. Mitä sillä? Ruiskui. Niin. Joo. No niin, noustaa tuon meidän auto. Mitä minä olen tehnyt? No nouse tuonne autoon, niin selvitellään, että mitä tämä on tämä homman nimi. Ole hyvä. Nyt se oli niin kuin enemmän tokkurassa kuin siis normaali korvaushoitopäivänä en hän siitä huomaa mitään. Joo. Mutta kun minä tiedän sen temput ja ajattelin, että nyt sillä on vauhti päällä. Niin. Minä näin, kun se yritti mennä tuonne skootterille ja sitten minä tulin nestämään sitä. Ja joo. Sittenhän se oli yhtä painia. Joo. Että sä et sen kanssa pärjää tässä näin? Valitettavasti ilmeisesti en. Mm-hmm. Ei. Päätettiin, että hänet viedään sitten tuonne poliisilaitokselle selviämään ja sitten sovittiin myös sillä tavalla, että tämä sukulaismies tulee sitten aamulla hakemaan tämän kohdehenkilöä sitten tuota poliisilaitokselta. Lopeta! Tälläkin näki, että tämä niin kuin kihisee ihon alla. Ja se oli ihan semmoinen tuskan hikinen, että nyt on ihan pakko saada kamaa. Että niin kuin se on niin armoton luukoura, missä sitä on sitten pihdeessä, että sitä ei voi käsittää. Käsittääkseni korvaushoitolääkkeet otetaan suun kautta valvotusti, mutta hänellä on tällaisia suonen sisäisiä huumausaineen käyttövälineet matkassa mukana. Oulussa Jussi koira on jälleen onnistuneesti seurannut tekijöiden jättämää jälkeä kerrostalon alaovelle. Jatkettiin vielä jälleen etsimistä sitten sieltä kerrostalon takkaa ja kierrettiin takaisin sinne hyvin lähelle sitä paikkaa, mistä oli aloitettukin. Ja hätäkeskuksen kautta välitettiin meille näiden tekijöiden nimet ja osoite. Ja se oli juurikin tämä kerrostalo, mihin Jussi oli meidät silloin ensimmäisellä jäljestyksellä johdattanut. No niin, 2/6 tähän vielä, että me mennään takaisin siihen katselemaan. Näiden lisätietojen jälkeen meillä tuli sitten kiire mennä takaisin sinne kerrostalolle, että tekijät ei kerkeä sieltä poistumaan. Katsotaan, onko tässä pysäytetty. Hei, moro, pysähdykö? Niin. Mikä on miehen nimi? Matkalla tälle kerrostalolle niin tuntomerkkeihin sopiva nuori mies meitä tuli sitten pyörällä vastaan. Ootko sä aikaisemmin ollut tässä? Ei. Sammutatko tuon radion? Niin se levitellään tämmöistä pahoinpitelyasiaa tässä. Joo. Sun tuntomerkit sopii hyvin siihen toiseen osapuoleen. Joo. Osaatko kertoa nyt tarkemmin? Ei, kun mä oon ollut tuossa kotona koko ajan. Joo. Meitäpäin nuoren miehen henkilöllisyys varmistettiin siinä paikalla ja se osoittautukin juuri toiseksi tekijäksi, minkä tämä
uhri oli meille nimennyt. Asiaa sitten siinä vielä tutkittiin, niin huomattiin, että tämä nuori mies asuu samassa osoitteessa tämän toisen tekijän kanssa. Miten se uhri, että se lähti sairaan. Niin. Tämä partio, joka oli puhuttunut sitä ryöstön uhria, niin kertoi, että uhrilta olisi viety huomattava summa rahaa. Ja tässä oli vielä puhuttu sitten suusanallisesti uhkailtu myös aseella. Tehtävälle varustettiin sitten kahdella partiolla ja minulla lisäksi sitten vielä koiran matkassa kaiken varalta voimankäyttöä varten tai sitten tämän henkilön paikantamista varten siltä asunnosta. Taas tuli se sama tehtävä, eli kukku tuli vähän odotuksia, eli tää kana täällä vähän motkuttaa. Jäädäpä sitä vähän lohduttelemassa. Mikä hätänä? Mikä hätänä? Ei oo mitään hätää. Ei oo mitään hätää. Ei oo kuule yhtään mitään. Pirpana, ei tänne ole tulossa ketään petoeläintä. Ei oo mitään hätää. Ei oo. Joo, ei mitään hätää. Pidä tipusetkin pelkää. Ei oo mitään hätää, kuule. Kyllä sä voit motkottaa, mut voisitko olla vähän hiljempaa? No ei sit. Mitä ne oikein tekee? Mä oon ihan sekasi. Eikö tää työvuoro alkaa ole tässä? Oulussa partiot valmistautuvat ottamaan kiinni ryöstöstä epäiltyä miestä. Oliko se tarkka kämpä tietysti? Tähän ovelle vetiin jäljellä. Sovittiin sitten, että otetaan tämmönen käskytys kiinniotto siltä asunnosta. Asunnolta löytyi sitten meidän toinenkin epäilty. Tuntomerkit passasi hänen täydellisesti. Kiinniotto suoritettiin ihan rauhallisesti ja kotietsinnässä sitten pyrittiin löytämään tätä mahdollista ryöstösaalista, minkä tämä uhri oli meille kertonut, mutta sitä ei ainakaan tältä asunnosta löytynyt. Taitaa hoitua tästä eteenpäin. Eikö se ollut teidän keikka? Ei, ilmoitus ja liivuta mikä R-numeri tai hakkipaatio. Me oltiin vaan tukipartiona. Tämä tehtävä sitten päättyi siltä osin, että toinen partio sitten kirjasi asiasta rikosilmoituksen ryöstöstä ja pahoinpitelystä. Ja epäilyt otettiin sitten siihen juttuun kiinni. Makiasti ajoi Jussi tuon kyllä taajamajalle ja olipa mahtava tuo loppu vielä, että tuli tuo varmistus sitten, että Jussista pystyi lukemaan kyllä hyvin selvästi, että tapahtuman paikalta tuon tekijän asunnon ovelle hyvin varma se jäljestys.